You can do that, be an example. Show that it is not okay to spread violence and hate, but it's okay to stand up to bullies, for example. So. Mä sanoisin, että kaikkien aikuisten velvollisuus on katsoa, että jokainen lapsi saa kulkea rauhassa tuolla. Vastaan haluaa toimia, en halua, että kukaan kokee sitä samaa, mitä on itse kokenut niissä joissain hetkissä. Koska musta tuntuu joka kertaa, että ihmiset tunnistaa sen kivun, mitä mä kannan päivittäin. Tai sitten ne seisoo sen takana ja on silleen, että se ei ole oikein, että se kannattaa kipua ja että tavallaan anteeksi, mutta myös, että me tehdään niin kuin toisin. Pitäisi ehkä meidänkin ihmisinä ja muutenkin aikuisina niin luoda sellaista ymmärrystä, koettaa edes ymmärtää ja tulla vastaan siinä mielessä, että niin kuin halutaan tehdä parannus. Nous vivons dans un monde où avec multiculturel, avec des gens de différentes couleurs, de races, d'ethnies et de religions. Apprendre à vivre tous ensemble, se respecter, se supporter, le vivre ensemble est le mot clé. Thank you.